Men nu inledningsvis har vi med oss den första personen som kom in och skakade hand med presidenten här ikväll, arkiater, arkiatri Risto Pelkonen. Tervetuloa ja hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitoksia. Minkälainen merkitys teille oli lääkärikunnan edustajana saapua ensimmäisenä tähän juhlaan? No, kyllähän se tietysti on minun ammatillisen elämän tämmöinen yksi suuri suuri hetki, ja se kertoo kuitenkin siitä, että lääkärin työtä arvostetaan, ja eikä tämä kohdistu vaan minua, vaan tätä koko tämmöistä hoitotyötä, niin sen takia annan tälle kyllä hyvin suuren arvon. Kuinka terveitä me suomalaiset nykyään olemme? Se riippuu siitä, mitä on terveys. Sehän on hyvin mutkikas käsite, terveys. Yksilön kohdalla ajatellaan, että se on, terveys on sitä, että selviää jokapäiväisestä elämästä, mutta sitten jos katsotaan suurta joukkoa, niin silloin sitä voidaan mitata sillä tavalla, että ajatellaan tätä, tai mitataan tätä elinajan odotteen suuruutta. Ja siinä, jos verrataan naisia Pohjoismaissa ja Suomessa, ne on ihan yhtä hyviä, mutta miehet pärjää huonosti. Ja ongelmiahan nyt se me kaikki tiedämme, että nuorisolla on ongelmia, erilaisia sosiaalisia ongelmia, sopeutumisongelmia semmoisia, ja se on semmoinen suuri huolenaihe. Tänään on kuitenkin juhlan aihe. Nyt juhlimme Suomea ja itsenäisyyttä. Mistä te olette erityisen kiitollinen ja ylpeä Suomessa? Ehkä kiitollisin olen siitä, että saan olla suomalainen. Suomi on sillä tavalla kaunis ja hieno maa, koska täällä ymmärretään toisia, pidetään huolta toisissamme ja olemme todella yhtä, kaikki samanlaisia suomalaisia. Tack för att ni gästade chatten och ha en trevlig fortsättning på kvällen. Kiitoksia.